Oppitunti 1. Kirjakauppojen löytäminen. Olen viettänyt koko aamun selaillen kirjaston filosofiaosastoa. Minun täytyy tarkistaa se, löysin hiljattain suuren kirjakauppaketjun keskustasta. Vaikka suuret ketjut ovat käteviä, pidän enemmän pienen itsenäisen liikkeen tunnelmasta. On trendikäs liike, jossa tuetaan paikallisia yrityksiä globaalien suuryritysten sijaan. On kiistanalaista, selviävätkö fyysiset kirjat digitaalisten lukulaitteiden yleistymisestä. E-kirjojen ympärillä oleva hype on merkittävää, mutta monet arvostavat silti niiden tuntumaa. Huomaan, että pystyn keskittymään paljon paremmin, kun luen painettua sivua. Olen äskettäin perustanut lukupiirin joidenkin toimistomme kollegoiden kanssa. Se on loistava tapa osallistua älylliseen keskusteluun ja seurustella samanaikaisesti. Onko sinulla suosituksia romaaniksi, joka keskittyy historialliseen fiktioon? Suosittelisin tuon palkitun brittiläisen kirjailijan uusinta teosta. Olen kuullut, että tarina on melko monimutkainen ja käsittelee kiistanalaisia teemoja. Se tarjoaa kiehtovan kurkistuksen viktoriaanisen aikakauden yhteiskunnalliseen dynamiikkaan. Aion etsiä kyseisen kirjan seuraavalla kirjakauppakäynnilläni. Meidän pitäisi harkita yhdessä viikonloppuisin kaupungin satamassa järjestettävien kirjamarkkinoiden vierailua. Kuulostaa erinomaiselta tilaisuudelta löytää harvinaisia ja loppuun myytyjä painoksia. Tarkistan sääennusteen varmistaakseni, että päivä on sopiva ulkoilmamarkkinoille. Toivon löytäväni sieltä inspiraatiota omiin luoviin kirjoitusprojekteihini. Olen varma, että löydät tarinoihisi monia mielenkiintoisia aiheita. Oppitunti 2. Julkinen esiintyminen. Händelin sävellysten vaikutusta barokkiaikaan ei voida yliarvioida. Hänen harjoituksiaan pidettiin uutisarvoisina paikallislehdissä 1700-luvun Lontoossa. Se on kiehtovaa, se osoittaa, kuinka paljon yleisö arvosti korkeataidetta jo silloin. Messias esitettiin ensimmäisen kerran julkisesti Dublinissa hyväntekeväisyyskonsertissa. Näiden ensiesitysten sosiaalisten kontekstien tutkiminen on trendikäs aihe musiikkitieteessä. Jotkut kriitikot pitävät hänen oopperoitaan ympäröivää hypetystä nykyään hieman liioiteltuna. Se on kiistanalainen näkökulma, mutta hänen kuoroteoksiaan juhlitaan edelleen yleisesti. Uskotko, että nykyyleisö pystyy todella arvostamaan hänen musiikkinsa monimutkaisuutta? Mielestäni hyvin toteutettu esitys voi resonoida minkä tahansa sukupolven ihmisissä. Harjoittelen parhaillaan soittamaan yhtä hänen kosketinsoittimistaan tsembalolla. Se vaatii varmasti paljon teknistä tarkkuutta ja historiallista ymmärrystä. Se on vaikeasti hallittava instrumentti, mutta sen ääni on huomattavan autenttinen. Aion mennä tänä iltana vesimusiikin esitykseen konserttisalissa. Olen kuullut, että kapellimestari tunnetaan hyvin perinteisestä tulkinnastaan. Pidän klassisesta lähestymistavasta enemmän kuin kokeellisemmista moderneista sovituksista. Liityn seuraasi, jos lippuja on vielä saatavilla lipunmyynnistä. Uskon voivani saada alennuksen yliopiston musiikkiosaston kautta. Se olisi loistava tapa päättää intensiivisen opiskeluviikkomme. Odotan innolla ajatuksiasi esityksestä viimeisen osan jälkeen. Oppitunti 3. Varhaiskasvatus. Muistelin ensimmäisiä kokemuksiani järjestetyn urheilun parissa ala-asteella.
Tanssikoulussaan Sully oppi balettia ja steppiä taaperoikäisenä tädiltään Joe Morrisilta. Se on hyvin varhainen alku niin vaativalle ja kurinalaiselle taiteelliselle pyrkimykselle. Nykyään on trendikästä, että vanhemmat ilmoittavat lapsensa erityisryhmiin jo nuorena. Jotkut lastenpsykologit pitävät varhaisen erikoistumisen ympärillä olevaa hypetystä kiistanalaisena. Heidän mielestään lapsilla tulisi olla vapaus kokeilla erilaisia kiinnostuksen kohteita. Olen samaa mieltä, laaja osaamispohja on usein parempi kuin kapea-alainen näkökulma. Osallistuitko lapsena mihinkään taiteelliseen toimintaan? Kävin maalauskurssilla, vaikka pelkäänkin, ettei minulla ollut paljon luonnollista lahjakkuutta. Lapselle tärkeintä on luomisprosessi, ei niinkään lopputulos. Opin tuolla kurssilla paljon kärsivällisyydestä ja harjoittelun tärkeydestä. Uskotko, että teknologia korvaa nämä perinteiset varhaisen oppimisen muodot? Monet lapset oppivat nykyään käyttämään tabletteja ennen kuin he oppivat pitämään sivellintä oikein. Se on kiistanalainen muutos, joka voi vaikuttaa hienomotoristen taitojen kehitykseen. Meidän on varmistettava, että digitaalisen ja fyysisen pelaamisen välillä säilyy tasapaino. Aion opettaa pikkuveljelleni pelaamaan sakkia kesäloman aikana. Se on erinomainen tapa kehittää hänen kriittistä ajatteluaan ja strategista suunnitteluaan. Toivon, että hänellä on kärsivällisyyttä oppia säännöt ja erilaiset strategiat. Olen varma, että hän nauttii haasteesta, jos teet oppitunneista kiinnostavia ja hauskoja. Oppitunti 4. Erilaiset maut. Minulla on vaikeuksia ymmärtää tämän tietyn väriyhdistelmän tarkoitusta. Mielestäni se on rehellisesti sanottuna liian voimakas, punaisen intensiteetti on melko aggressiivinen. Selvä, meillä kaikilla on erilainen maku nykytaiteen suhteen. Taiteen arvosta käydään parhaillaan vilkasta keskustelua, jolla ei ole selkeää aihetta. Jotkut ihmiset pitävät näitä kalliita kappaleita ympäröivää hypetystä täysin perusteettomana. On kiistanalainen aihe, määritteleekö taiteilijan arvovalta teoksen laadun. Pidän taiteesta, joka vaatii korkeaa teknistä taitoa ja realistista esitystapaa. Nautin taiteesta, joka herättää voimakkaita tunnereaktioita, vaikka se ei olisikaan perinteisen kaunista. Uskotko, että tämä maalaus näyttäisi paremmalta pienemmässä kodin miljöössä? Mielestäni tarvitaan suuri julkinen tila, jotta sitä voi arvostaa tukehtumatta. Siirryn seuraavaan galleriaan katsomaan klassisten maisemavalokuvien kokoelmaa. Liityn seuraasi, sillä mielestäni valokuvaus on erittäin rehellinen ja mukaansa tempaava väline. On kiehtovaa, miten eri ihmiset voivat nähdä saman kuvan niin ainutlaatuisella tavalla. Se on ihmiskokemuksen ja monimuotoisten kulttuurinäkökulmiemme kauneus. Olen iloinen, että meillä on mahdollisuus jakaa mielipiteitämme, vaikka olisimmekin eri mieltä. Rehellinen vuoropuhelu tekee galleriakäynnistä todella älyllisesti stimuloivan. Olen samaa mieltä, se haastaa oletuksemme ja laajentaa ymmärrystämme maailmasta. Etsitään veistospuutarha. Olen kuullut, että siellä on tänä iltapäivänä hyvin rauhallista. Uskon, että kävelyretki puutarhassa päättää vierailumme täydellisesti. Oppitunti 5. Vinkkejä vaellukseen. Olet valinnut upean reitin ensimmäiselle yksinmatkallesi ulkomaille, Anna. Suunnittelen vaellusta.
onko sinulla vinkkejä aloittelevalle matkailijalle? Kuulostaa jännittävältä. Mistä aiot aloittaa mannerten välisen tutkimusmatkasi? Aloitan Perusta ja käyn Inkavaltakunnan muinaisilla raunioilla. Sinun on varauduttava korkealla vaeltamisen fyysisiin haasteisiin. Trendikäs on hidas matkustaminen, jossa viivytään pidempään harvemmissa paikoissa. Suosittelen lämpimästi tuota lähestymistapaa, sillä se mahdollistaa syvemmän kulttuurillisen immersion. Jotkut matkailijat kokevat suosittujen maamerkkien ympärillä olevan hypetyksen hieman pettymyksenä. Se on kiistanalaista, mutta joskus aidoimmat kokemukset löytyvät syrjäisemmiltä alueilta. Olen huolissani turvallisuudesta yöpyä suurissa hostelleissa monien muiden ihmisten kanssa. Sinun tulisi aina käyttää laadukasta riippulukkoa ja pitää arvokkaimmat tavarasi mukanasi. Pidän mukanani myös fyysistä karttaa siltä varalta, että elektroniset laitteeni vikaantuvat syrjäseuduilla. Se on erittäin viisas varotoimenpide. Teknologia ei ole aina luotettavaa erämaassa. Pitäisikö minun mielestäsi opetella enemmän kuin vain peruslauseita paikallisella kielellä? Yksinkertaisen keskustelun käyminen avaa monia ovia ja ansaitsee sinulle kunnioitusta. Harjoittelen espanjaa joka päivä seuraavat 3 kuukautta ennen lähtöäni. Voin halutessasi auttaa sinua ääntämisessäsi viikoittaisissa kokouksissamme. Se olisi upea apu. Olen erittäin kiitollinen tuestasi ja ohjauksestasi. On ilo auttaa kanssamatkustajaa valmistautumaan näin merkittävään seikkailuun. Oppitunti 6. Talvikunnossapito. Lumen kertyminen on ollut viime tuntien aikana poikkeuksellisen nopeaa. Jos lunta on paljon, kadut on aurattava välittömästi turvallisuuden vuoksi. Kuulen raskaiden koneiden jylinän pääkadulla lähellä asuntoamme. Kunnanhallitus mainostaa sosiaalisessa mediassa nopeaa reagointiaan myrskyyn. Jotkut asukkaat kokevat talven hätätilanteisiin liittyvän hypetyksen hieman liioitelluksi. On kiistanalainen kysymys, käyttääkö kaupunki liikaa rahaa suolaan ja laitteisiin. Onnettomuuksien ehkäiseminen ja julkisen liikenteen toiminnan varmistaminen on kuitenkin elintärkeää palvelua. Minun täytyy lapioida jalkakäytävä rakennuksemme edessä ennen kuin jäätä muodostuu. Autan sinua, sillä märän lumen painoa on melko vaikea siirtää yksin. Meidän on myös oltava varovaisia välttääksemme alueita, joihin katolle on muodostunut suuria jääpuikkoja. Ne voivat olla erittäin vaarallisia muurien lähellä käveleville jalankulkijoille. Luuletko, että paikalliset koulut pysyvät suljettuina loppuviikon? Se riippuu siitä, kuinka nopeasti kunnossapitotiimit saavat sivutiet raivattua. Toivottavasti sähköt pysyvät vakaina läpi yön tämän lumimyrskyn aikana. Meidän pitäisi ottaa mukaan taskulamppuja ja ylimääräisiä peittoja sähkökatkon varalta. Se on järkevä varotoimenpide. Tarkista nyt hätäpakkauksen paristot. Alan raivata polkua etuovelle, jotta voimme poistua turvallisesti tarvittaessa. Pue paksu takki ja hanskat, sillä lämpötila laskee nopeasti. Olen hyvin varautunut kylmyyteen, saamme tehtävän valmiiksi hyvin pian. Oppitunti 7. Elintarvikelogistiikka. Minun täytyy pysähtyä torilla ennen kuin palaan kotiin valmistamaan illallistani. Toki, voisin käydä ostamassa myös jotain ruokakaupasta. Mistä yleensä ostat luomutuotteesi? Käyn yleensä paikallisilla maanviljelijöiden markkinoilla Fifth Streetin kulmassa.
Olen kuullut, että heidän sesongin mukaisten vihannesten valikoimansa on tällä hetkellä trendikäs paikallisten kokkien keskuudessa. Jotkut kriitikot väittävätkin, että heidän hinnoistaan on tulossa kiistanalainen aihe naapurustossa. Lähiruokaa koskeva hype oikeuttaa usein lisäkustannukset monille kuluttajille. Mielestäni laatu on paljon parempi kuin isommissa supermarketeissa. Uskotko, että supermarketketjut lopulta laskevat hintojaan kilpaillakseen? Se on epätodennäköistä, koska heidän liiketoimintamallinsa perustuu laajamittaiseen jakeluun paikallisen tuoreuden sijaan. Tulen tänään mukaan katsomaan, onko heillä tuoretta basilikaa pastakastikkeeseeni. Heillä on yleensä runsas valikoima yrttejä esillä paviljongin sisäänkäynnin lähellä. Erinomaista. Minun täytyy myös ostaa artesaanileipää huomista toimistolounasta varten. Heillä on upea leipomokoju, jossa käytetään perinteisiä hapanjuurileivontamenetelmiä. Kuulostaa täydelliseltä. Pidän leivästä, jossa ei ole keinotekoisia säilöntäaineita. Meidän kannattaa saapua ennen iltaruuhkaa, jotta parhaat tuotteet ovat varmasti saatavilla. Olen samaa mieltä. Suosituimpien kojujen varastot yleensä myydään loppuun todella nopeasti. Mennään parkkipaikalle, jotta pääsemme liikkeelle ennen kuin liikenne ruuhkautuu. Arvostan suositusta, sillä olen etsinyt parempaa tuoreiden raaka-aineiden lähdettä. On ilo jakaa löydökseni toisen korkealaatuisten kulinaaristen tuotteiden ystävän kanssa. Oppitunti 8. Urapolut. Sinulla on huomattava kielilahjakkuus ja aito intohimo kansainväliseen tutkimusmatkailuun. Mietin, pitäisikö minun pyrkiä lentoemännän vai matkatoimiston uraan. Nuo ovat erinomaisia vaihtoehtoja, mutta akateemisella taustallasi voisit olla myös opettaja. Olen myös miettinyt valokuvausta, sillä nautin eri kulttuurien ytimen tallentamisesta. Ammattivalokuvaajana voit yhdistää taiteellisen näkemyksesi rakkauteesi matkustamiseen. Digitaalisen sisällöntuottajille, jotka voivat dokumentoida globaaleja kokemuksia, on tällä hetkellä suuri kysyntä. On kiistanalaista, pitäisikö priorisoida vakaa palkka vai seurata luovaa intohimoa. Digitaalisten nomadien käsitteen ympärillä on paljon hypeä, mutta se vaatii valtavaa itsekuria. Jos valitset opettajan ammatin, voit työskennellä kansainvälisissä kouluissa eri maissa. Se tarjoaisi haluamaani vakautta ja antaisi minulle silti mahdollisuuden kokea uusia ympäristöjä. Voit myös erikoistua englannin opettamiseen muille kuin englanninkielisille alueille. Se on erittäin arvokas ammatti, joka helpottaa parempaa globaalia viestintää ja ymmärrystä. Oletko tutkinut, mitä erityissertifikaatteja tällaiseen erikoistuneeseen opetusrooliin vaaditaan? Tutkin parhaillaan eri ohjelmia, jotka tarjoavat tunnustettuja kansainvälisiä pätevyyksiä. Uskon, että empaattinen luonteesi tekisi sinusta poikkeuksellisen opettajan nuorille opiskelijoille. Kiitos, John. Rohkaisusi auttaa minua rajaamaan laajaa mahdollisuuksien listaani. Sinun tulisi valita polku, joka on linjassa sekä ammatillisten tavoitteidesi että henkilökohtaisten arvojesi kanssa. Teen lopullisen päätöksen, kun olen suorittanut harjoitteluni matkailutoimistossa. Se on erittäin viisas tapa saada käytännön näkemystä ennen kuin sitoudut elinikäiseen uraan. Oppitunti 9. Historialliset matkat. On kiehtovaa nähdä, miten niin valtavan varakas ihminen pystyy hallitsemaan aikaansa niin tehokkaasti.
Liikeasioistaan huolimatta Pellet löysi aikaa kiertää säännöllisesti Englantia ja Eurooppaa. Hänen päiväkirjansa osoittavat, että hän arvosti kulttuurista rikastumistaan yhtä paljon kuin taloudellista menestystään. Tuon aikakauden eliitille oli trendikäs käytäntö lähteä Grand Tourille mantereelle. Italian klassisten raunioiden vierailujen opetuksellisista hyödyistä puhuttiin paljon. On edelleen kiistanalaista, kuinka suuri osa tästä varallisuudesta on hankittu eettisten liiketoimintatapojen kautta. Historialliset tiedot paljastavat usein monimutkaisen sekoituksen kunnianhimoa ja yhteiskunnallista vaikutusvaltaa. Hän vaikutti erityisen pitävän arkkitehtonisista tyyleistä, joihin hän törmäsi Lontoon oleskelunsa aikana. Nuo vaikutteet näkyvät selvästi hänen palattuaan rakentamansa kartanon suunnittelussa. Uskotko, että hänen tiheät matkansa haittasivat hänen eri yritystensä päivittäistä toimintaa? Päinvastoin, hänen kirjeenvaihtonsa viittaa siihen, että hän käytti matkojaan uusien kansainvälisten kumppanuuksien luomiseen. Se on hyvin moderni lähestymistapa verkostoitumiseen 1800-luvulla asuvalle. Hän oli visionääri, joka ymmärsi, että globaalit yhteydet olivat avain kestävään kasvuun. Mielestäni hänen kuvauksensa Euroopan varhaisista rautatiejärjestelmistä ovat erityisen valaisevia. Hän oli yksi ensimmäisistä yksityissijoittajista, joka ymmärsi höyryvoiman vallankumouksellisen potentiaalin. Näyttelyn seuraavassa osiossa meidän tulisi korostaa hänen rooliaan taiteen suojelijana. Laadin näyttelypaneelien tekstit heijastamaan hänen monitahoisia panoksiaan yhteiskunnalle. Olen varma, että vierailijamme pitävät hänen elämäntarinaansa syvästi mukaansa tempaavana ja opettavaisena. On meidän vastuullamme esittää tasapainoinen kuva näin vaikutusvaltaisesta historiallisesta henkilöstä. Oppitunti 10. Tuotelanseeraus. Lopullinen tuoksuprofiili on huomattavan hienostunut ja täyttää kaikki laatustandardimme. Olen samaa mieltä. Santelipuun ja sitrushedelmien vivahteet tarjoavat ainutlaatuisen aistielämyksen. Nyt kun tuotantovaihe on valmis, viimeistellään vähittäismarkkinoiden hinta. Meidän pitäisi myös käynnistää mainoskampanja kaikilla sosiaalisen median alustoillamme tänään. Nuorempien keskuudessa on trendikäs mieltymys artesaanituoksuihin. Jotkut kriitikot pitävät rajoitetun erän hajuvesien ympärillä olevaa hypeä kiistanalaisena markkinointitaktiikkana. Yksinoikeus kuitenkin usein lisää kuluttajien kiinnostusta ja lisää brändin havaittua arvoa. Olen valmistellut mainosvideot, jotka korostavat luonnollisten ja kestävien ainesosien käyttöämme. Se on olennainen osa brändi-identiteettiämme, joka resonoi nykyaikaisten kuluttajien kanssa. Pitäisikö meidän mielestäsi tarjota aloitusalennus 100 ensimmäiselle asiakkaalle? Lyhyt kampanjajakso olisi erinomainen tapa saada alkusysäystä ja arvosteluja. Päivitän verkkosivustomme välittömästi uusien hintojen ja erikoistarjouksen mukaan. Meidän on myös koordinoitava toimintaamme valitsemiemme vaikuttajien kanssa varmistaaksemme, että heidän julkaisunsa synkronoidaan. Olen jo lähettänyt heille lopulliset lehdistöpaketit ja kampanjan erityiset hashtagit. Erinomaista. Viestimme synkronointi on elintärkeää onnistuneen markkinoille tulon kannalta. Olen aika hermostunut, mutta myös erittäin innoissani nähdessäni yleisön reaktion kovaan työhömme. Olemme tehneet perusteellisen markkinatutkimuksen ja olen luottavainen tämän tuoksun menestykseen. Seurataanpa sitoutumismittareita tarkasti julkaisun ensimmäisten 24 tunnin aikana.
Toimitan teille huomenna aamulla yksityiskohtaisen analyyttisen raportin edistymisemme arvioimiseksi. Oppitunti 11. Hammashygienia. Olet pitänyt hampaitasi erittäin hyvinä viime käynnistäsi tässä klinikassa lähtien. Suuhygienisti käytti erikoistyökalua, laittoi sitten hampaisiini hammaslakkaa ja alkoi puhdistaa niitä. Kun hän oli valmis, hän käski minun sylkeä kulhoon ja huuhdella fluoridilyoksella. Hampaani tuntuvat nyt huomattavan sileiltä ja puhtailta, kun plakki on poistettu. Erilaisten sähköhammasharjojen tehokkuudesta käydään vilkasta keskustelua. Jotkut ihmiset pitävät aktiivihiilivalkaisutuotteita ympäröivää hypetystä melko kiistanalaisena. Suosittelen varovaisuutta, sillä jotkut näistä tuotteista voivat olla liian hankaavia hammaskiilleelle. Aion jatkossakin käyttää pehmeäharjaksista hammasharjaa ja fluoridia sisältävää hammastahnaa. Se on tehokkain tapa ehkäistä reikiintymisen ja iensairauksien kehittymistä. Kuinka usein suosittelette, että käyn ammattimaisessa puhdistuksessa ja tarkastuksessa? Useimmille potilaille käynti 6 kuukauden välein riittää optimaalisen suun terveyden ylläpitämiseksi. Varaan seuraavan tapaamisen vastaanottovirkailijan kanssa ennen lähtöäni tänään. Muista myös käyttää hammaslankaa päivittäin, jotta yltät paikkoihin, joihin hammasharja ei pääse. Hammaslangan käyttö on mielestäni vaikea tapa ylläpitää, mutta ymmärrän sen tärkeyden. Se on pieni ajan investointi, joka estää monia monimutkaisia hammasongelmia tulevaisuudessa. Arvostan perusteellista selitystäsi ja tänään saamaani ammattimaista hoitoa. Tavoitteenani on varmistaa, että jokainen potilas tuntee olonsa mukavaksi ja tietoiseksi käynnin aikana. Olen paljon itsevarmempi hymystäni nyt, kun puhdistus on valmis. Olen iloinen kuullessani tämän. Näen sinut taas 6 kuukauden kuluttua seuraavassa kontrollissa. Oppitunti 12. Arkkitehtisuunnittelun hyväksyntä. Tämä rakennelma on epäilemättä rohkea lausunto nykyaikaisista suunnitteluperiaatteista ja materiaaleista. Monille meistä on kehittynyt sellainen tunne, että arkkitehdit suunnittelevat taloja muiden arkkitehtien hyväksynnän saamiseksi. Tuo on erittäin oivaltava havainto. Ammatillisen arvostuksen tavoittelu usein syrjäyttää toiminnallisen hyödyllisyyden. On kiistanalainen aihe, pitäisikö kodin olla taideteos vai käytännöllinen asuintila. Minimalistiseen estetiikkaan liittyy paljon hypeä, mutta se voi joskus tuntua kylmältä ja epäkutsuvalta. Alan trendikäs liike keskittyy nyt ihmiskeskeiseen suunnitteluun, joka asettaa asukkaan etusijalle. Uskotko, että tämä rakennus tasapainottaa tehokkaasti taiteellisen vision ja perheen tarpeet? Säilytystilan puute ja lasin runsaus tekevät siitä melko epäkäytännöllisen jokapäiväisessä elämässä. Monet arkkitehdit asettavat ulkokuoren siluetin etusijalle voittaakseen palkintoja kansainvälisiltä suunnittelukomiteoilta. Meidän on kannustettava seuraavan sukupolven suunnittelijoita kuuntelemaan asiakkaidensa vaatimuksia tarkemmin. Kestävästä arkkitehtuurista on myös tulossa pakollinen standardi pikemminkin kuin kapea-alainen mieltymys. Se on myönteinen kehitysaskel, joka vastaa kiireelliseen tarpeeseen ottaa ympäristövastuu rakentamisessa. Kirjoitan tästä rakennuksesta arvostelun arkkitehtuurilehden tulevaan numeroon. Korostan asukkaiden hyvinvointia edistävien tilojen luomisen tärkeyttä. Mainitsen myös kierrätysteräksen innovatiivisen käytön ensisijaisessa tukirakenteessa. Odotan innolla analyysisi lukemista, sillä kritiikkisi on aina erittäin perusteellista ja oikeudenmukaista.
On tärkeää edistää vuoropuhelua, joka vie alaa kohti harkitumpia ja osallistavampia suunnitteluratkaisuja. Kävelään kiinteistön takaosaan tutkimaan puutarhaintegraatiota. Olen utelias näkemään, noudattaako maisemasuunnittelu samaa avantgarde-filosofiaa kuin talo. Oppitunti 13. Pysy ajan tasalla. Olen huomannut, että tämä uusi ohjelmisto vähentää merkittävästi hallinnollisiin tehtäviin käyttämääni aikaa. Tulet rakastamaan sitä sitten. Kerro minulle, mitä mieltä olet, kun olet käyttänyt sitä viikon. Olen erityisen kiinnostunut automaattisesta aikataulutusominaisuudesta, joka integroituu pääkalenteriimme. Totta kai, kerron kokemuksistani, hyvää työpäivän jatkoa. Kiitos, toivottavasti tämä auttaa sinua hallitsemaan tulevia projektisi määräaikoja tehokkaammin. Tällä hetkellä trendinä on keskittyä syvätyöhön ja digitaalisten häiriötekijöiden minimointiin toimistossa. Jotkut kokevat näiden uusien tuottavuustyökalujen ympärillä olevan hypetyksen ajoittain hieman ylivoimaiseksi. On kiistanalaista, lisääkö edistymisen jatkuva seuraaminen todella aitoa luovuutta. Uskon, että tasapaino strukturoitujen tehtävien ja luovan vapauden välillä on osastollamme välttämätöntä. Aloitan asennusprosessin heti, kun palaan työasemalleni. Jos kohtaat teknisiä ongelmia, älä epäröi pyytää minulta apua. Arvostan apuasi, sillä en ole aina kovin taitava uusien digitaalisten alustojen kanssa. Käyttöliittymä on huomattavan intuitiivinen, joten olen varma, että opit sen nopeasti. Lähetän sinulle lyhyen viestin sisäisessä chat-järjestelmässä, kun olen luokitellut tehtäväni. Erinomaista, olen utelias näkemään, parantaako se myös tiimimme yhteistyötä kokonaisuudessaan. Toivon niin, sillä meillä on useita monimutkaisia projekteja, jotka vaativat erittäin tarkkaa koordinointia. Olen samaa mieltä. Mikä tahansa työkalu, joka selventää tavoitteitamme, on arvokas lisä työnkulkuumme. Minun on nyt palattava työpöytäni ääreen valmistautumaan tapaamiseen aluejohtajan kanssa. Nähdään kokoushuoneessa tasan kello 3 esityksen aikaan. Oppitunti 14. Strateginen kokous. Alkuperäinen ideointitilaisuutemme antoi meille monia innovatiivisia ideoita uudelle tuotteelle. Sovitaanpa tapaaminen keskustelaksemme näistä strategioista yksityiskohtaisesti ennen viikon loppua. Se on järkevä ehdotus. Meidän on annettava jokaiselle tiimin jäsenelle erityiset vastuut. Onko olemassa trendikästä projektinhallintamenetelmää, jota suosittelisit? Uskon, että ketterä viitekehys on tehokkain näin monimutkaiseen projektiin. Jotkut kriitikot pitävät nykyaikaisia johtamistyylejä ympäröivää hypetystä kiistanalaisena aiheena. Vaikka se ei olekaan universaali ratkaisu, se edistää joustavuutta, jota tarvitsemme epävakailla markkinoilla. Tarkistan kokoushuoneen saatavuuden torstai-aamuna kello 10. Kutsukaa tilaisuuteen myös markkinointi- ja tutkimusosastojen johtajat. Varmistan, että kaikki saavat alustavat dataraportit 24 tuntia etukäteen. Meidän on oltava valmiita puolustamaan budjettipyyntöjämme erittäin selkeillä ja loogisilla todisteilla. Olen varma, että sijoitetun pääoman tuottoarviomme tyydyttää johtokuntaa. Pitäisikö mielestäsi ottaa mukaan myös asiakaspalvelutiimin edustaja? Heidän näkemyksensä kuluttajien mieltymyksistä olisi korvaamatonta lopullisen viestimme hiomisessa. Lisään heidät kutsulistalle varmistaakseni, että meillä on kattava näkökulma.
Odotan innolla erittäin tuloksellista ja asiapitoista keskustelua torstaina. Valmistelen pääesitystijat ja jaan ne kanssamme palautetta varten. Kiitos, John. Johtajuutesi tässä projektissa on ollut erittäin vaikuttavaa tiimille. Se on yhteinen ponnistus, ja arvostan jokaisen mukana olevan ammattilaisen ainutlaatuista panosta. Oppitunti 15. Pitkäaikainen motivaatio. Monilla ihmisillä on vaikeuksia ylläpitää liikuntarutiinejaan, kun alkuperäinen innostus laantuu. Jotta pysyisi motivoituneena pitkällä aikavälillä, on asetettava realistisia tavoitteita, seurattava edistymistä ja vaihdeltava rutiineja. Huomaan, että päivittäisten toimien kirjaaminen päiväkirjaan antaa minulle suuren onnistumisen tunteen. Kuntoilun pelillistämiseen on trendaava kiinnostus, jotta prosessista tulisi kiinnostavampi ja hauskempi. Jotkut pitävät kalliita kuntoseurantalaitteita ympäröivää hypeä kiistanalaisena aiheena. Vaikka teknologiasta on apua, tärkeintä on johdonmukainen henkilökohtainen kurinalaisuus. Uskotko, että yhteisöön tai ryhmätunnille liittyminen lisää onnistumisen todennäköisyyttä? Sosiaalinen tuki on elintärkeää. On paljon helpompi pysyä omistautuneena, kun muut kannustavat sinua. Olen huomannut, että suoritukseni paranee, kun minulla on tietty kilpailu, johon valmistautua. Maratoniin tai paikalliseen triathloniin harjoittelu voi antaa hyvin selkeän tarkoituksen tunteen. Aloitan ensi kuussa uuden voimaharjoitteluohjelman haastaakseni nykyisiä fyysisiä rajojani. Sinun tulisi myös priorisoida palautumisaikasi vammojen ja henkisen uupumuksen välttämiseksi. Tämä on erittäin tärkeä asia. Ravinto ja uni ovat aivan yhtä tärkeitä kuin itse liikunta. Tällä hetkellä keskityn parantamaan notkeuttani päivittäisten jooga- ja venyttelyharjoitusten avulla. Olen havainnut, että monet urheilijat laiminlyövät notkeutensa, kunnes he kokevat fyysisen takaiskun. Haluaisin mieluummin olla ennakoiva ja ylläpitää tasapainoista lähestymistapaa fyysiseen hyvinvointiini. Omistautumisesi kokonaisvaltaiseen elämäntapaan on todella ihailtavaa ja erittäin inspiroivaa. Toivon, että pystyn ylläpitämään tätä aktiivisuustasoa myös vanhuudessani. Tuolla harkitulla ja kurinalaisella lähestymistavalla olen varma, että saavutat tavoitteesi. Oppitunti 16. Terveysongelmat. Kulttuuriin perustuva tietyn vartalotyypin korostaminen on luonut merkittävää painetta monille yksilöille. Nopea painonnousu on huolenaihe, mutta ravintoaineiden liiallinen rajoittaminen on myös erittäin epäterveellistä. Valitettavasti jotkut naiset ovat enemmän huolissaan ulkonäöstään kuin todellisesta fysiologisesta terveydestään. On olemassa trendikäs liike kohti kehopositiivisuutta, jonka tavoitteena on haastaa näitä kapeita standardeja. Se on kiistanalainen aihe, sillä jotkut väittävät, että se saattaa tahattomasti normalisoida lihavuutta. Painopisteen tulisi pysyä terveydessä ja elinvoimassa sen sijaan, että noudatettaisiin vaihtelevia esteettisiä trendejä. Muotidiettien ympärillä on paljon hypeä, sillä ne lupaavat välittömiä tuloksia, mutta eivät ole kestäviä. Nuo ruokavaliot voivat usein johtaa aineenvaihdunnan epätasapainoon ja negatiiviseen suhteeseen ruokaan. Meidän on koulutettava asiakkaitamme makro- ja mikroravintoaineiden tasapainoisen saannin tärkeydestä. Olen kehittämässä työpajaa, joka keskittyy tietoiseen syömiseen ja sisäisiin nälän tunteisiin. Se on paljon kestävämpi lähestymistapa kuin kalorien saannin jatkuva seuranta. Uskotko, että sosiaalinen media on pahentanut teini-ikäisten kehotyytymättömyyttä? Jatkuva altistuminen muokatuille kuville on epäilemättä luonut epärealistisia odotuksia monille nuorille.
Meidän tulisi ajaa suurempaa läpinäkyvyyttä suodattimien ja digitaalisten muutosten käytössä. Se olisi erittäin myönteinen askel kohti rehellisemmän ja terveellisemmän sosiaalisen ilmapiirin edistämistä. Aion julkaista tutkimukseni tästä aiheesta tulevassa lääketieteellisessä aikakauslehdessä. Panoksesi tällä alalla on välttämätön näiden syvälle juurtuneiden yhteiskunnallisten ongelmien ratkaisemiseksi. Toivon, että työmme voi auttaa yksilöitä asettamaan pitkän aikavälin hyvinvointinsa etusijalle väliaikaisten trendien sijaan. Olen varma, että tieteellisempi ja myötätuntoisempi lähestymistapa hyödyttää koko yhteisöämme. Oppitunti 17. Historialliset rakennukset. On todella huomion arvoista, että tämän rakennuksen pääosat rakennettiin 1900-luvun alkuvuosikymmeninä. Näiden vaikuttavien rakenteellisten perustusten lisäksi esteettiset yksityiskohdat viittaavat tuon aikakauden merkittävään käsityötaitoon. Monet historioitsijat väittävät, että tällainen käsityötaito on katoamassa nykyaikana nopean rakentamisen aikakaudellamme. Tuo on kiistanalainen mielipide. Näiden varhaisten pilvenpiirtäjien kestävyys on kuitenkin kiistaton. Nykyaikaisista lasitorneista puhutaan paljon, mutta niiltä puuttuu näiden historiallisten monumenttien luonne. Uskotko, että kunta jatkaa näiden kohteiden säilyttämisen rahoittamista? Se on trendikäs aihe kaupunginvaltuuston kokouksissa, sillä kaupunkien laajentuminen usein uhkaa historiallista eheyttä. Mielestäni sisätilojen remonteissa on onnistuttu säilyttämään alkuperäinen Art Deco-vaikutus. Se oli arkkitehtien harkittu valinta kunnioittaa kaupungin perintöä. Haluaisin tutkia piirustuksia ymmärtääkseni tuona aikana käytettyjä ilmanvaihtojärjestelmiä. Olen varmistanut pääsyn arkistoihin huomista aamua varten tehtävää tutkimusistuntoa varten. Se on erinomaista. Meidän on dokumentoitava jokainen yksityiskohta tulevaa julkaisuamme varten. Tutkimme myös 1930-luvulla lisättyjä toissijaisia rakenteita. Eri arkkitehtonisten liikkeiden välinen siirtymä yhden kokonaisuuden sisällä on kiehtovaa. Se tarjoaa visuaalisen historian siitä, miten yhteiskuntamme priorisoi julkisia tiloja aiemmin. Toivon, että työmme kannustaa useampia ihmisiä arvostamaan kaupunkihistoriamme kauneutta. Kansalaisten kouluttaminen on tehokkain tapa varmistaa, että nämä maamerkit pysyvät pystyssä vielä seuraavan vuosisadan. Olen valmis aloittamaan pohjoisen julkisivun alustavat luonnokset. Etsitään sopiva näköalapaikka ennen kuin auringonvalo alkaa hiipua horisontin taakse. Oppitunti 18. Vähittäiskaupan logistiikka. Olen havainnut, että tämän laitoksen tehokkuutta parantaa merkittävästi heidän järjestelmällinen kärryjärjestelmänsä. Kun olet laittanut ostoksesi ostoskoriin ja tehnyt ostokset, voit työntää ostoskärrysi ulos autolle. Monet asiakkaat arvostavat sitä, että raskaita esineitä voi kuljettaa ilman fyysistä rasitusta. Käynnissä on kiivas keskustelu siitä, pitäisikö kauppojen periä pantti näiden rattaiden käytöstä. Se on kiistanalainen toimenpide, jolla pyritään estämään kärryjen hylkääminen jalankulkuväylillä. Uskon, että se kannustaa henkilökohtaiseen vastuuseen, vaikka jotkut väittävätkin, että se on tarpeetonta haittaa. Automaattisten kassajärjestelmien ympärillä oleva hype on myös muuttanut tapaamme liikkua käytävillä. Asiakaspalvelun inhimillinen puoli on kuitenkin edelleen olennainen osa kokemusta. Mennäänkö kauppaan ja kerätäänkö tänä iltana yritysillallisen ainekset?
Minulla on tarkistuslista valmiina. Meidän on priorisoitava tuoretuotteita ja tuontiustoja. Minä navigoin ostoskoria, kun sinä valitset laatustandardimme täyttävät tuotemerkit. Varmistadan, ettemme ylikuormita rattaita, sillä meidän on vältettävä vahingoittamasta herkkiä esineitä. Käsittelen herkästi särkyviä tavaroita äärimmäisen varovasti matkamme aikana myymälässä. Pitäisikö meidän mielestäsi käyttää itsepalvelukioskeja vai odottaa perinteistä kassahenkilökuntaa? Suuren ruokamäärän ostamisessa ammattitaitoisen kassanhoitajan apu on yleensä tehokkaampaa. Se on järkevä johtopäätös, se tarjoaa myös mahdollisuuden lyhyeen sosiaaliseen kanssakäymiseen. Kun olemme saaneet kaupan päätökseen, autan sinua ajoneuvon lastaamisessa. Kiitos, John, arvostan apuasi näiden kotimaisten tarpeiden kanssa. On ilo varmistaa, että illan valmistelut sujuvat mutkattomasti. Oppitunti 19. Peli-ilta. Tunnelma areenalla on varsin sähköinen ottelun alkua lähestyessä. Tämä stadionruoka on yllättävän herkullista. Odotan innolla, että näen joukkueemme voittavan tänä iltana. En minäkään. Nautitaan pelistä toivoen, että urheilijamme suoriutuvat parhaimmillaan. Uuteen kapteeniin ja hänen innovatiivisiin puolustusstrategioihinsa liittyy paljon hypeä. Hänen ylennyksensä niin aikaisin kilpailukaudella oli kiistanalainen päätös. Trendianalyysi viittaa siihen, että hänen johtajuutensa on jo parantanut joukkueen moraalia merkittävästi. Jos he jatkavat tätä tahtia, he todennäköisesti pääsevät kansainvälisiin mestaruuskilpailuihin. Uskotko, että vastustajajoukkueella on tarpeeksi kestävyyttä vastustaa hyökkäysliikkeitämme? Heidän historiansa viittaa siihen, että he ovat sitkeitä, mutta nykyinen kokoonpanomme on poikkeuksellisen vahva. Olen huomannut, että fanit ovat alkaneet puhua yhä enemmän pelaajien tullessa kentälle. Kannattajien intohimo on urheilukokemuksen perusta. Tallennan pelin viimeiset hetket ja jaan ne kollegojemme kanssa huomenna. Varmistadan, ettei laitteesi häiritse sinua kentällä tapahtuvasta live-toiminnasta. Pidän sen mielessä. Haluan kokea viimeisen neljänneksen jännityksen täysin siemauksin. Tilanne on tällä hetkellä tasan, mikä tekee lopputuloksesta entistäkin arvaamattomamman ja jännittävämmän. Toivottavasti tähtihyökkääjämme onnistuu tekemään maalin ennen puoliajan pilliinmenoa. Hänellä on huomattava kyky löytää aukko jopa tiheimmässä puolustuksessa. Laivurheilun jännitys on todellakin vertaansa vailla kotona katsottavan lähetyksen kanssa. Olen samaa mieltä, yleisön yhteinen energia luo ainutlaatuisen ja mieleenpainuvan tunnelman. Oppitunti 20. Sääolosuhteet. Onpa harmillista, että vaelluksemme keskeytyy niin voimakkaan ja odottamattoman tulvan vuoksi. Toivottavasti tulevissa matkoissamme on paremmat sääolosuhteet kuin tänään. Säätiedotus osoitti auringonpaisteen suuren todennäköisyyden, mikä on melko turhauttavaa. Käynnissä on vilkasta keskustelua vuoden aikojen säämallien kasvavasta arvaamattomuudesta. Aihe on kiistanalainen, mutta monet tiedemiehet pitävät näitä muutoksia globaaleina ilmastonmuutoksina. Ekoturismia ympäröivä hype jättää usein huomiotta näiden epävakaiden olosuhteiden aiheuttamat haasteet. Meidän on oltava paremmin valmistautuneita vedenpitävien varusteiden kanssa seuraavaa vuoristomatkaamme varten. Olen samaa mieltä. Nykyisiä kenkiäni ei ole suunniteltu kestämään niin merkittäviä määriä mutaa.
Aion tutkia luotettavamman sääennustuspalvelun ennen kuin suunnittelemme syysmatkaamme. Pitäisikö meidän lykätä rannikkoalueen vierailuamme kevääseen? Se olisi viisas päätös, jotta voimme nauttia ulkoilusta täysillä. Tulen kaipaamaan maisemia, mutta pysyn mieluummin kuivana tutkiessani uusia paikkoja. Resilienssi on välttämätön ominaisuus jokaiselle omistautuneelle matkailijalle ympäristöstä riippumatta. Olet oikeassa, ainakin olemme onnistuneet säilyttämään huumorintajumme sateen läpi. Positiivinen asenne on paras puolustus luonnon haittoja vastaan. Toivotaan, että bussi saapuu pian, jotta pääsemme palaamaan kotiimme. Näen ajovalojen lähestyvän kaukaa, olemme pian kotona. Odotan innolla lämmintä juomaa ja mukavaa iltaa tuulensuojassa. Se on ansaittu päätös erittäin haastavalle ja ikimuistoiselle viikonlopulle. Oppitunti 21. Fyysinen fysiikka. Olen huomannut, että säännöllinen painonnostorutiini on tehokkain tapa parantaa voimaa. Se varmasti tehostaa aineenvaihduntaasi ja muokkaa vartaloasi erittäin positiivisella tavalla. Olen myös yrittänyt syödä terveellisemmin lisäämällä ruokavaliooni enemmän vähärasvaista proteiinia ja tuoreita vihanneksia. Ketogeenisestä ruokavaliosta on paljon hypeä, mutta monien on vaikea ylläpitää sitä pitkällä aikavälillä. Se on kiistanalainen lähestymistapa ravitsemukseen, joka vaatii tiettyjen makroravintoaineiden erittäin tarkkaa noudattamista. Trendikäs filosofia viittaa siihen, että intuitiivinen syöminen on hyödyllisempää yleiselle hyvinvoinnille. Uskotko, että korkean intensiteetin intervalliharjoittelu on parempaa kuin perinteinen tasapainoinen kardiotreeni? Se on erittäin tehokasta kalorien polttamisessa, vaikkakin se rasittaa merkittävästi niveliä. Pidän parempana tasapainoista lähestymistapaa, joka yhdistää sydän- ja verisuoniterveyden lihaskestävyyteen. Se on järkevä strategia pitkän iän varmistamiseksi ja fyysisen loppuunpalamisen estämiseksi. Aion konsultoida ammattivalmentajaa maastavedon tekniikkani hiomiseksi. On tärkeää priorisoida oikea tekniikka mahdollisten vammojen välttämiseksi harjoitusten aikana. Olen kiinnostunut myös säännöllisen liikunnan psykologisista hyödyistä. Liikunnan tiedetään vähentävän stressiä ja parantavan kognitiivisia toimintoja työympäristöissä. Olen huomannut, että olen paljon tuottavampi iltapäivän kokouksissa treenin jälkeen. Endorfiinien vapautuminen antaa luonnollisen energiapiikin, joka kestää useita tunteja. Sitoudumme 4 viikkokokoukseen nykyisen edistymisemme ylläpitämiseksi. Pidän sinua tilivelvollisena tuosta sitoumuksesta, jos lupaat tehdä saman minulle. Se on edullinen, keskinäinen tuki on minkä tahansa onnistuneen kuntomatkan perusta. Oppitunti 22. Julkinen kuuleminen. Kaupungin uudistamishankkeen alustava raportti on vihdoin julkaistu julkisesti. Toisin sanoen hanke on saanut ristiriitaisia arvioita sekä asukkailta että sidosryhmiltä. Lisäosoitus Dubbin tutkimuksen tehokkuudesta voidaan nähdä näissä tilintarkastuksissa. On vallalla käsitys, että pääurakoitsijat ovat hallinnoineet budjettia huonosti. Se on kiistanalainen aihe, sillä jotkut väittävät, että viivästykset johtuivat odottamattomista geologisista ongelmista. Alkuperäistä ehdotusta ympäröivä hype johti epärealistisiin odotuksiin valmistumisajankohdasta.
Meidän on varmistettava, että tämän tutkimuksen tulokset johtavat merkityksellisiin rakenteellisiin uudistuksiin. Uskotko, että valvonnasta vastaaville virkamiehille koituu mitään virallisia seuraamuksia? Komitea suosittelee kaikkien nykyisten hallinnollisten protokollien täydellistä tarkistamista. Olen huolissani siitä, että yleisö on menettänyt luottamuksensa kunnan kykyyn hoitaa tällaisia tehtäviä. Läpinäkyvyys on ainoa tapa palauttaa luottamus paikallisyhteisössä. Laadin yhteenvedon kriittisimmistä epäonnistumisista lehdistötiedotetta varten tänä iltapäivänä. Säilytä neutraali ja objektiivinen sävy välttääksesi lisäkiihottavia spekulaatioita. Keskityn raportissa yksinomaan riippumattomien tilintarkastajien toimittamiin tietoihin. Meidän on myös puututtava ympäristövaikutuksiin, jotka laiminlyötiin alkuvaiheessa. Kyseessä on merkittävä puute, joka vaatii kaupunkisuunnittelijoilta välitöntä korjausta. Toivon, että suosituksemme hyväksytään ilman lisäpoliittista puuttumista asiaan tai viivytyksiä. Olen omistautunut varmistamaan, että tämä selvitys johtaa parempaan tulevaisuuteen kaupunkimaisemallemme. Sitoutumisesi julkiseen rehellisyyteen on juuri sitä, mitä tämä valiokunta vaatii tällä hetkellä. Oppitunti 23. Perhesiteet. Nämä kaksi kuvassa olevaa lasta muistuttavat toisiaan huomattavan paljon. He eivät ole ainoastaan veli ja sisko, vaan myös kaksosia, joilla oli hyvin läheinen side. Heidän äitinsä synnytti heidät vain muutama vuosi ennen kuin tämä muotokuva tilattiin. Sukututkimuspiireissä on paljon hypeä kauan kadoksissa olleiden sukulaisten tunnistamisesta digitaalisten arkistojen avulla. Se on kiistanalainen käytäntö joillekin, jotka arvostavat yksityisyyttään esi-isiensä historian sijaan. Trendikäs harrastus on nyt DNA-testien käyttö sukupuun tuntemattomien haarojen löytämiseksi. Mielestäni fyysiset esineet, kuten nämä kirjeet ja valokuvat, luovat henkilökohtaisemman yhteyden. Tiedätkö, mitä kaksosille tapahtui heidän aikuistuttuaan ja lähdettyään kartanosta? Pojasta tuli kauppias Länsi-Intiassa, kun taas tyttö pysyy kaupungissa kirjailijana. On kiehtovaa, miten sisarukset voivat valita niin erilaisia polkuja työelämässään. Heidän yhteinen kasvatuksensa loi vahvan pohjan, heidän yksilöllisistä valinnoistaan riippumatta. Skannaa nämä kuvat, jotta voimme jakaa ne serkkujemme kanssa Australiassa. Ole hyvä ja ole varovainen herkän paperin kanssa, sillä siitä on tullut melko hauras vuosikymmenten aikana. Käytän tasoskanneria varmistaakseni, etteivät alkuperäiset asiakirjat vahingoitu. Meidän tulisi myös kirjoittaa digitaalisten tiedostojen liitteeksi lyhyt kuvaus jokaisesta henkilöstä. Se on erittäin hyödyllistä tuleville sukupolville, jotka haluavat oppia lisää perinnöstään. Sukumme historian säilyttäminen on elintärkeä tehtävä, joka kunnioittaa edeltäjiemme elämää. Olen kiitollinen, että olemme onnistuneet säilyttämään nämä asiakirjat näin erinomaisessa kunnossa. Se on osoitus perheemme kunnioituksesta perinteitä ja ajan kulumista kohtaan. Oppitunti 24. Merenkulun historia. Tällä aluksella oli merkittävä rooli brittiläisen imperiumin merivoimien historiassa. Uskon, että tämä oli laiva, joka matkasi Länsi-Intiaan 1700-luvun lopulla. Buntin kapteeni oli William Bligh, monien vaarallisten merimatkojen veteraani ympäri maailmaa. Hänen miehistönsä koostui sekä kokeneista merimiehistä että seikkailua etsivistä nuorista miehistä. Heidän paluumatkallaan tapahtuneesta kuuluisasta kapinasta on paljon hypeä.
Se on edelleen kiistanalainen tapahtuma historioitsijoiden keskuudessa, jotka keskustelevat kapinan todellisista syistä. Trendaava teoria viittaa siihen, että aikakauden ankara kuri oli ensisijainen katalysaattori. Näiden tapahtumien elokuvamaiset esitykset asettavat usein draaman etusijalle historiallisen tarkkuuden sijaan. Uskotko, että moderni meriteknologia on poistanut valtameriliikenteeseen liittyvät riskit? Vaikka se on paljon turvallisempaa, meren arvaamaton voima on edelleen valtava haaste. Mielestäni tuon ajan navigointilaitteet olivat huomattavan hienostuneita omaan aikaansa nähden. On vaikuttavaa, miten he onnistuivat laskemaan sijaintinsa käyttämällä vain tähtiä ja sekstanttia. Osallistun tänä iltana luennolle laivanrakennustekniikoiden kehityksestä. Tee tarkat muistiinpanot, sillä olen kiinnostunut siitä, miten rungon rakenteita parannettiin. Tiedustele myös laivalla olevien merimiesten tarkkoja ruokamääräyksiä ja elinolosuhteita. Se antaisi kattavamman ymmärryksen heidän päivittäin kokemistaan vaikeuksista. On tärkeää muistaa näiden suurten historiallisten tutkimusretkien taustalla olevat ihmistarinat. Minua kiehtoo se sitkeys, jota kuukausien poissaolo kotoa ja perheestä vaatii. Tutkimusmatkailun aikakausi vaati todellakin poikkeuksellista rohkeutta ja sisua. Oppitunti 25. Älykäs ostos. Meidän on oltava strategisia aikamme suhteen, jos haluamme saada kaikki asiamme valmiiksi ennen kuin kaupat sulkeutuvat. Pidän sen tietenkin mielessä valitessani putiikkeja, joissa käyn tänään iltapäivällä. Se on fiksua. Mitä jos ensin menisimme ostamaan uudet toimistokalusteet? Design-lehdessä hiljattain esitellyistä ergonomisista tuoleista on paljon hypeä. Se on joillekin kiistanalainen sijoitus, koska ne ovat huomattavasti kalliimpia kuin vakiomallit. Trendaavan tutkimuksen mukaan työntekijöiden tuottavuus kasvaa, kun he ovat mukavasti työpöydällään. Uskon, että laadun tulisi aina olla ensisijainen kriteeri pitkäaikaisissa ammattilaistason laitteissa. Aion myös etsiä uudet paperitarvikkeet johdon assistentille. Varmistadan, että paperin laatu on sopiva viralliseen yrityskirjeenvaihtoon. Valitsen klassisen norsunluun sävyn, jossa on hienovarainen tekstuuri hienostuneen ilmeen aikaansaamiseksi. Pitäisikö meidän mielestäsi tutkia myös päivitettyjen tablettien uusien teknologioiden osiota? Olisi hyödyllistä nähdä, tarjoavatko uusimmat mallit paremman integroinnin ohjelmistoomme. Meidän pitäisi myös vertailla hintoja kadun toisella puolella olevassa itsenäisessä elektroniikkaliikkeessä. Se on järkevä lähestymistapa sen varmistamiseksi, että saamme parhaan mahdollisen vastineen budjetillemme. Minä hoidan raskaat esineet, kun sinä sovit toimitusaikataulut henkilökunnan kanssa. Arvostan yhteistyötänne, se tekee näistä tehtävistä paljon hallittavampia ja tehokkaampia. Kun olemme valmiita, voimme nauttia lyhyen aterian ylimmän kerroksen bistrossa. Se kuulostaa erinomaiselta palkinnolta kovasta työstämme ja onnistuneista yritysostoistamme. Siirrytään ensimmäiseen osastoon ja aloitetaan valintaprosessi välittömästi.